Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä kuvan nyt taas tallimoidaan, kun mä menen Nasulla estetunnille. Toi on siis nyt kans mukana ja se kuvaa sitten, kun mä hyppään nyt jo. Ja me ollaan nyt menossa hakemaan Nasua. Niin joo. Nyt hakee Nasun. Nyt tuo Nasun. Piirrän se tuohon ulos. Eli nyt harjaa Nasua. Nyt mä harjaan tämmöisellä pehmeämmällä harjalla tai tämmöisellä pölyharjalla vielä. Ja joo. Nyt laittaa tätä pittysmyrkkyä. Nyt harjaa kumisuolla. Emme nyt harjaa Nasun harjan. Joo. Niin siis Emily menee estevalkkuun ja mä kuvaan sitä. Siinä. Ja Emma on siis toi kuvaaja. Joo. Siksi inkkiä tai punaista turvassa, koska se on hinkannut sitä seinää. Joo. Emily avaa nyt ton letin ja se laittaa koska Nasulla oli hännösletti. Joo. Joo. Ja mä teen uuden. Joo. Emily nyt ottaa kaviot. Joo. Joo. Onko mä valmasin? No niin, voit lopettaa. Emily nyt laittaa Nasulle suojat. Pusu! Eikö pusu? Pusu! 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 Voiko sä ottaa tuon heinänkorren sen suun pielestä pois? Mä yritin. Emily ottaa Nasulle satulan. Mä kuvaan vielä sitten. Se nyt laittaa sen tuolta toiseltakin puolella paremmin. Se laittaa ton satulavyön kiinni. Joo. Ja Nasu tuolla nyt. Mulla ei ole muuten vieläkään niin Nasun Martinkalle. Joo, ja se sai laitettua ton satulan Nasulle. Joo. Minä pois se jossain. Se sai tuolta puolelta kiinni ja nyt se on laittamassa tuolta puolelta. Ja Nasu tekee nyt jotain tommosta. Emily siis nyt laittaa Nasulle suojat. Sä voit sua. Nyt suitset. Joo siis. Joo. Ja sä voit puhua jotain, jos sä haluat. Joo. Ja joo. Mä menen siis estetunnille ja se on 30-50. Joo. Mut mä menen sen takia siihen, koska ei oo muutakaan vaihtoehtoa. Joo. Ja sen jälkeen minä ridaan Pepsin. Joo. Tuuks sä kans sinne selkään käymään? Siis ei oo mitään. Okei. Okay. Mut sä saat käydä Nasuun loppukäynnistä, jos sä haluat ja Joo. äiti antaa. Joo, vaikka. Ja mä voin vaikka sitä alustaa jostain. Joo. Tuossa nyt noit pikkukavereita. Ponikerholaiset. Joo. Melkein saatu kiinni. Nyt riimun pois ja sitten laittaa. Martinkaalikin ohi. Ja suitset siis saa jo päähän laitettu kiinni. Laittaa niitä kiinni. Ja Nasu nyt vinguttaa. Mitä? Mut mä laitan nyt ohjat kiinni martingaaleihin. Joo. Ja onko sit Nasu valmis? Joo, mut Joo. me voidaan ne vaikka kävellä jo alkukäänteen, koska Joo. Sitten mennään jo kentälle. Tai Emily ottaa vielä hanskat ja raipan. Ja sitten me mentiin. kuva heti mulla asia. Okei. Okay. Niin, Emma saattaa sitten kertoa vähän jotain väärin, koska se on nyt vähän sekaisin. Joo. Mutta niin, se kyllä te varmasti näette, jos se sanoo jotain väärin. Ja mä Joo. yritän korjaa mahdollisimman mukaan ja se on aloittanut suurimmat osat uuden video. Joo. Niin ei sitä haittaa. Mutta pian me lähdetään kentälle päin. Ja sitten alkukäynnit. No niin mennään. Näin. Nyt me lähdetään. Mennään kentälle päin. Täällä on Nasu. No vaikka me ollaan myös kävellyt alkukäyntejä, mutta muut ei ole tuntilasta ei ole vielä tullut, koska kello on aika paljon aikaa. Joo, no sä kerroit sen jo, mutta ei se haittaa. Joo. Eli siis tuonne kentälle me mennään. Sinne, joo. Siinä on Nasu. Tultiin kentälle ja Emily menee kyytiin. Menee siis tällaisia esteitä ja puomeja, mutta noista varmaan tulee sitten esteet. Tai silleen niitä korotetaan sitten. Mutta tuolla on tommonen okseli. Sitten muissa on puomit nyt vielä aluksi. Joo, ja Emily nyt kiristää vielä satulavyön ja ottaa jallustimet alas. Ja sitten se nousee syydelle köytiin.
Joo, älkää välittäkö, jos mä sanon jotain vähän väärin, mutta... Joo. Se selkään. Oho. Taas sun. No niin, ja nyt ne menee kävelee alkukäynteen ja minä menen tuonne. Mutta... Sä voit ottaa sen jakkaran ja istua siihen, mutta nouset sitten ylös, kun noin muut nousee sieltä. Joo. Ja nyt se menee tuolla alkukäynteen. Meillä on kisat 16. päivä Luvialla. Joo. Niin niillä on, tai siis Emilillä on kisat Luvialla 16. päivä. Eli ensi viikolla. Kai ehkä, en muista mikä päivä, mutta niin sit se menee toi 40 luokkaan. Joo. Kestään tunnin jälkeen Nasu. Se voi sulle näyttää minkä takia. Joo, siis silloin tuolla Siis kattokaa tää kaulaa. ja tossa ja tuolla. Oota, onks toisella puolella? On. Ja sitten toisella puolella on tossa Ja täällä. ja tuolla. Noita jälkiä, niin me nyt pestään sitten Nasu. Joo, mutta se kuitenkin menee piahtaroimaan. Pitää laittaa joku loimi sille. Joo. Nyt on siis ravaa. Nyt kohta alkaa laukkaamaan. Tekee tommoista laukosta tommoista puomitehtävää. Hyppää ton viilan. Näin. Me nyt varustetaan Nasu pois ja Emma on selässä. Ja joo, me varustetaan sillä, että Emma on selässä niin pois. Et Emma menee pepun päältä, otetaan se tuo pois, mut joo. Joo. Ja me oltiin äsken loppukäyneen maastossa, koska Emma sai mennä loppukäynnit. Härpäsiä. Joo. Nyt saatiin Nasu otettua pois tai silleen varusteet ja kohta me harjataan ja laittaa hyttysmyrkkyä. En laittaa hyttysmyrkkyä, koska tuossa on ihan sairaan paljon kärpäsiä. Harjataan sitten Nasu ja joo. Ja harjattiin. Ja nyt me laitetaan sitten lisää sitä hyttysmyrkkyä. Nasu karsinaan, niin sitten me syötetään se. Ja sitten me viedään se tarhaan ja siivotaan noin tosta. Ne kaikki tavarat tosta pois. Joo. Eli Naskali saa kohta ruuan. Joo. Me viedään se karsinaan. Joo. Siellä se nyt syö. Me aletaan siivoamaan näitä varusteita. Lait ne harjat siihen harjapakkiin ja tuo se harjapakki. Joo. Toin Nasulle pari herkkua ja me saatiin just siivottua toi. Ja sitten me viedään Nasu pois ja toi Kerran. Joo, kohta haetaan Pepsi. Älä please sotke mun Mut mä en kuvaa sitä Pepsi-maideita, koska Emma ratsastaa Pepsiä, niin mä en jos kuvata.